Ja näin tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 7 pelaamista. Se on Romu täällä, morjensta. Ja seuraavana meillä olisi tarkoitus lähteä katsomaan, mitä se tuonne Fort Condoriin kuuluu. Siitä onkin pitkä aika, kun siellä on viimeksi käynyt. Oikeastaan vähän turhankin pitkä aika. Pitää ottaa vähän nohevammin nämä taistelut sitten ensi kerralla, kun niitä alkaa puskea tuossa tarinan myötä. Ei passaa ei lähteä niitä tuonne taustalle lojuumaan, mutta tosiaan pidemmittä puhetta lähdetään kahtoo sitten, minkälaista taistelua on tulossa, miten voisimme olla avuksi. Ja en ole ihan varma nyt, kun täällä samalla ollaan, niin eihän se ole mikään, vaikka tässä käy kahtomassa, onko täällä tullut jotakin uusia tavaroita kauppaan tai mitään muuta vastaavaa. Ja paljonko se nyt on rahaa yhteensä? Joo, semmonen reilu 20 tonttua. Kyllä sillä, melkein 30 000 siis korjaan. Kyllä sillä hyvin pärjää. Ei tarvi paljon varoa, että loppuuko rahat kesken. Sullehan me ollaankin jo puhuttu, okei. Okay. Mennään ihan kohta tuota niin sinne hienolle näköalapaikalle, mutta käydään nyt tosiaan vähän sen kahtomassa, että onko tänne tullut mitään uutta. Päivää. Do your best, will you? We will too. Okei. Okay. Parhaamme tehdään. Fire Lightning Ice Restore. Ei mitään uutta, voi perhana. Ja sun tuskin sitten sullakaan mitään potioneetta ja Phoenix Downien lisäksi. Joo, justiinsa samoja rompeita. No, eipä sitten. Vähän sen turha, mutta parempi katsoa kuka tuo. Ja nyt sitten tonne... Nyt sitten tonne. Battle. Ja ensimmäinen tuota niin näistä taistelusta saattaa olla aika easy biisi, koska have attacked once time since you were here, okay? So we're getting a little short of foods, okay? 16 tonnia, joo, meikäläinen on tarha. Okay, contribute gilja. For each battle, ja 3 tonnia tarvii. Meikälän antaa ronskisti 5 tonnia. Ota siitä. This makes 21,000 gil. We can't help right now. Preparations ready? Okay, ready. The barbarians are mixed during this battle. Okay, elikkä... will be in trouble. Ei kuule mitään ongelmaa. Meikäläinen tekee pikaisen tuota niin ryhmäasettelun tähän valmiiksi ja sitten palataan takaisin ruuttuun. Ja nyt ollaankin valmiita taistelemaan. Start combat! Ja pistetään saman tien speed hikeille. Ei mene koko päivää tässä hommassa. Ja siellä tuntuu, että siellä tulee melko paljon barbareita sun muita vihollisia mixed units, että on tässä vähän pulaassa, niin en mä nyt sanois, että pulaassa ollaan, kun muistaa laittaa vaan defendereitä ja puolustajia ja hyökkääjiä etulinjaan. Ja sitten sinne taakse tällä sopivasti kerroksittain ampujia, niin kyllä ne siitä yksi kerrallaan putuaa. Ja sitten viimeinen line of defense. Ja jos on pakottava tarve, niin liikutaan kaikilla sotilailla sitten tänne ylös takaisin viimeiseen last standiin niin sanotusti. Ja täällä aletaankin ensimmäiseen mähinään. Encountered enemy. Ottakaa se tyyppi hengiltä. Action ja attack. Ja katsotaan nyt tämä yksi meihemi tässä. No, se ei tosiaan kauaa kestänyt niin kuin huomasi siinä. Ei tuottanut minkäänlaista ongelmaa. Sinä odotat siellä. 1, 2, 3, 4. 5 tällä hetkellä tulossa 5 aalto ja vihollisia ei ole enää kuussa 7 jäljellä ja meillä on niinku 20. Kun on rahaa millä mällätä, niin mällätä nyt sitten heti kunnolla. Joo. Tässä ei tosiaan minkäänlaista hämminkiä voi tuota käydä. Kaveri tuossa naapuri kysyi, että kerkiäisikö autorenkaita tulla avuksi vaihtamaan, niin ajattelin, että no voinkaan mä tässä vähän ajan päästä saa tämä yhden aalo, yhden kaksi vihollista tapettua, niin eikä sitä sitten kerkiä, mutta joo, jos nyt tässä tosiaan tuon kaffen rauhassa ekana. Joo, ja hyökätkään vaan, ei tarvi joka kerta meikäläiseltä luppaa kysyä, että saanko mä nyt tätä miekkaa heillä ottaa, tai millä ikinä lyökkää. Sinä on vähän ihan pikkasen liian kaukana, tuu vähän lähemmäs.
Jep, ja action, attack, tuon. Vaikka tuon kimppu. Oo, nyt sieltä lähti ensimmäinen defenderi pois. Joo, ei mitään, tässä on vielä hyvällä mallilla olla. Action ja sen kimppu hyökkäät, kiitos. Encountered enemy, ottakahan ne päiviltä. Tämähän tosiaan voisi tietysti silläkin hauskasti tehdä nopeampaa, että ei laita tänne kettä. Ja ottaa itse attack siihen. Ottaa itse tuota niin sen pomon sieltä vastaan ja hengiltä. Man to man taistelussa silmästä silmään. Mutta ei, mennään nyt tällä tavalla, kun tämä on näin tarkoitettu taisteltavaksikin. Joo, ja hyökkäilemaan. Ja action voisit liikahtaa vähän lähemmäs sieltä takarivistä. Sitten otetaan täältä yksi defenderi, liikutetaan tänne lähemmäs. Joo. Action. Attack. Charge in guns blazing. Encountered enemy. Ja joo. Sieltäpä vaan jokkaisen tapaatte. Ja otetaan täältä. Joo. Joo joo. Ampujat myöskin tuota niin vähän lähemmäs. Tuon ensimmäinen. Ja toinen. Joo joo. Kiitos. Kiitos. Toinen shooteri voitais ottaa tuon. Jep, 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 jep. Ottakaa ne päiviltä, niin päästään hyvissä ajoin ennen kuin menee kylmäksi soppa, niin syömään vähän se ruokatauko pitämään. Miksi sä siellä asti oot? Mitä nää siellä teet? Oh, no lad. Ei, ei näin ampuja. Mitä nää siellä teet? Joo, odotappa siinä. Joo, joo, joo. Sä olet kyllä nyt niin orpona piruuna täällä, että no, eikä siinä. Pidetäänpä vähän takapakkia. Ei tarvi sinne niinku yksin. Action. Move your ass. No, eihän se nyt sieltä pääse. No, yritä tappaa. Eihän siitä kyllä yksin tuu ampujana mitään, mutta sama kanssa minulla. Joo, kyllä. Actionia vaan. Sinne vaan kaikki vaan. Jokainen yhtä aikaa. Niilläkin on ampujia. Oho. Tätä ei aikaisemmin tainnut tulla vastaan. Enemy destroyed. Hyvä. Joo joo joo, odotat siinä. Ihan kaikessa rauhassa. 11 vihollista ja meillä 18. Joo, mä veikkaan, että tää menee siihen reilu 5 minuuttiin, kunhan nyt vai tuo koko ajan pommittais meikäläistä nulla viesteillä, että hei, sieltä on joku tulossa, koska meikäläinen tietää, että siellä on enämpikin kuin yksi tyyppi tällä hetkellä tulossa. Ja siellä näkyy meidän pomovastuskin. Encountered enemy, justiinsa tämmöstä. No, mutta yksi kerrallaan, kyllä se tästä. Enemy destroyed, well done. Joo, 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 joo. Action, attack. Ja sinä voisit sieltä liikahtaa tänne myöskin, missä kaikki meihemi tapahtuu. Ahaa, ja nyt tarvittais kohta. Joo, hyvä. Tarvittais kohta yksi ampujakin tänne lisää. Ja voisit vaikka sinä lähteä tänne hiipparoimaan. Ja sitten defenderi otetaan tuonne päin. Ja sinä voisit hyökätä tämän. Oh. Sen ampujan kimppuu sitä, kiitos. Ja oikeastaan sinäkin voisit hyökätä samaa ampujan kimppuun. Joo. Encountered enemy, hyvä homma. Mistä pitää? Action ja attack. Vaikka ootkin melko huonolla hapeella, mutta kyllä se siitä. Joo, hyvä. Sitten muitten kimppuun menette. Action. Sinne. Sinne. Oi. Teidän kimppuun hyökätään ja te tee mitään. Tekoäly on tekoäly. Ei, vai. Sinne vaan. Joo joo. Hyökätkää. Näyttäkää niille. Encountered enemy. Hyvä, kiitoksia. Niistä pitää. Ottakaa ne hengiltä. Joo. Päästä irti. Haluan päästä tää yhden tyypin täältä liikuttua. Ainakin tää yhden tyypin. No voi nyt perhana. Joo, mä tiedän, että siellä on. Action. Move your ass.
Ja sitten sinä sieltä action, move your ass. Encountered enemy, hieno homma. Sitten sinä voisit lähteä tuon kimppuun, koska se ampuu sua, jos et huomannu. Sitten sinä action, attack. Kyllä. Kää, no niin, se tippukin siitä samaan tien sitten. Täällä on joku yksinäinen trupperi. Action, move. Move. Sinä sieltä tuut auttamaan. Otatte tuon päiviltä samaan tien ja sitten oikeastaan saadaan jäädä odottamaan sitä pomoa vastusta ja veikkaan, että mistä kautta se yrittää muuten hiippaa? Hei? Where are you? Tuolla vasta tulossa. Onks hän niinku jääny jummiin tai jotakin? Enemy destroyed. Se on yksi on jäljellä. Okei, nyt tehdään semmonen pikkunen kelaaminen, että otetaan kauhea attack meihin, mitä tää pomoa vastaa. Ei, kyllä se sieltä tulee. Kohistetaan hyökkäys tähän kaikilla. Ja palataan kohta ruutuun. No niin, täällä onkin jo laikannut hirveen rähinä. Sieltä yksi meikäläisen puolella taisi jo kuolla kupsahtaa kesken kaiken. Ei päässyt kuin vähän maistamaan actionia, mutta meillä näitä porukoita tällä riittää jo. Jos mä pääsisin heitä liikuttamaan tuonne. Action, sinäkin sieltä kaiken varalta lähdet, vaikka eihän se nyt tuosta puolenvälin varmasti pääse hyökkäämään. Ja joo, kiitos. Ja jos nyt pääsee, niin... No joo. Pääseekin hyökkäämään puolen välin ylitse, niin ei se oo niin justiissa. Move right there. No, sinä voisit jäädä portsariksi sinne. Enemy destroyed, siinä! All that enemy attack! Joo, eihän se ollut mikkiä. Helppo homma. Cloudille ja käneen mahtaville sotilaille. Phew, that was good, but similar troops will be back. Antaa tulla niin monesti kuin jaksaa. Be sure and scout the area well. We don't know where they'll attack again. We have 11 allies left, so here's 2200 kiloa. Oi, sit nyt pitänyt vaan. I found this just now on the battlefield. Maybe it'll come in handy for you guys. Mitä nää löysit? Peace ring. Oh, kiitoksia. Peace ring teki... Teki mitä se nyt teki? Peace ring. Se oli tuo Berserk, Fury ja Sadness, niistä suojaa. Ja tosiaan, kun se viime kertanenhan meni vähän sillä lailla pieleen, että tuota peace ringiä ei saatu siitä taistelusta, niin hoidettiin se nyt. Ja meikäläinen ajatteli, että vielä mahtuu materiaalia, niin otetaan, jos mahdollista, niin toinen Fort Condorin taistelu tähän vielä samaan syssyyn, mutta pitiköhän mitään valmisteluita tehdä. No meikäläinen tekee double checkin, jos oli jotain valmisteluita, mitä piti tehdä ennen tuota seuraavaa taistelua. Elikkä palataan kohta takaisin ruutuun. No joo, kyllähän sitä tietysti voisi lisääkin kuvata Fort Condorin taisteluita, mutta sitten muistin, että hetkinen, päätarinassa ei olla edetty vielä tarpeeksi pitkällä, että meillä olisi mahdollista ottaa uusi seuraava taistelu, eli hoidettiin nyt vähän niinku revanssina tuo taistelu 2 tuosta alta pois, käytiin hakemassa se peace, rinkö se oli, joo, kuitenkin. Mutta eipä siinä nyt ole hoidettu ainakin nämä pienet seikkailut, derppailut maailmankartalla sun muualla tässä alta pois. Ei tarvi ainakaan näistä enää huolehtia. Voidaan mennä takaisin Syndra Mansonia kohti, sinne Mount Nibelia kohti. Sitten ensi kerralla Final Fantasy 7 pelaamisessa. Eli tältä erää Romu kiittää ja kuittaa. Kiitoksia seurastanne. Palataan Final Fantasy 7 pariin taas tuonempana. Over and out.